No niin, morjesta vaan. Täällä ollaan Peuranpolun varrella ja tarkoitus olisi mennä tuonne Saarijärven vuokratuvalle. Tämmönen yhden yön pieni reissu. Yksin vaellusta patikoitimiksi tätä nyt sanottaa, mutta tämmönen pieni hetki, pieni pala rauhaa. Ja sinne päin me lähdetään suunnistaa ja katsotaan miten meidän käy. Semmonen 10 astetta oli pakkasta, että ei mikään mahoton ja mahtava päästä kyllä tuvalle. Sitä mä kyllä ootan, että oma rauha, hiljaisuus ja näin, niin katsotaan miten meidän tulee täällä käymään. Mutta tämmönen pikkunen yhden yö voimia keräävä reissu. Jo 6 kilometri tullut, mutta onhan täällä hiljaista ja rauhallista. Ja hienon näköinen tuo kiviryökkiö, missä on lunta päällä. Ollaan Mustan laavulla ja tässä on tämmönen nuotiopaikka ja puuliiteri. Tuolla on sitten lampi. Ottaa kohta sitä vähän vaikka tarkemmin. Mustan lampi. No niin, Musta lampi. Valaakonenhan tää on. Se on varmaan sitten kesällä musta, kun kertan nimikin on semmonen. Mennään hetken matkaa tätä lampea pitkin ja mennään sitten sen jälkeen taas tuon metsän siimeksi. On kyllä hiljaista, kun ei tuulekaan yhtään. Tympeitä tuosit kiveenkolot, kun niitä ei tätä lumealta huomaa. Ja sinne kun jalka menee ja rinkkaselässä tämmönen yli 100 kiloinen pikkuläskiukko kaattuu, niin oiskaan jopa pahemminkin. Mutta vielä on nilikat ehjänä ja päästiin ylöskin täältä. Vaikka olihan se varmasti aika monen näky. Siinä on yksinäinen penkki. En tiedä. Tässä on tämmönen joku tasanne, että onko tässä kesällä joku hieno paikka. Joo, me nyt tää loppumatka aika lailla housuja tässä pidellen, kun kaaduin siinä, niin lähti näistä ulkohousuista tosiaan tuo, mikä henkseli hässäkkä onkaan, ne irti takkaa, mutta ei jaksanut pysähtyä ja ruveta kattelemaan ja tutkia asiaa sen enempää. Niin. Oon sitten mennyt vähän näitä housuja tässä piedellessä, niin ei oo paljon kerennyt kuvailemaan, mutta jatketaanhan matkaa. Kyllä täällä ei hirviästi lunta silleen oo, että mulla autossa lumikengät työkaverilta lainassa, mutta ei täällä niitä onneksi oo tarvinnut. Mutta on tässä paikoitella ihan lämmin ja hikikin tullut. No niin. Petäjänmäeltä päin tultiin, ei ihan tuota 8,1. On edessäni hämäräinen polku.
se tuntemattomaan tupahan vie. No niin, morjesta Saarijärven tuvalta. Perille päästiin ja kyllä siinä useampi tunti meni, vaikka ei ollut kuin 5 kilometriä matkaa, mutta jalan tultiin läpi metsien. Sieltä kävi jo saunaveet hakemassa. Katsotaanpas tätä tupaa hiukan tarkemmin. Eli tämähän sijaitsee Peuranpolun varressa. Ja tää on tämmönen pikku nätti, tosi siisti tupa. Aika uudehko. Siinä on mulla kaminassa jo tulet. Ja siinä pystyy neljä ainakin nukkumaan. Ja mikä tosiaan parasta, niin täällä on se tuvan helmi eli sauna. Ja se olisi tarkoitus sitten tässä jonkun tunnin päästä lämmitellä. Hieno paikka, ei siinä. Kyllä täällä viettäisi montakin yötä. Joskus pitäisi tulla kyllä kesällä tähän. Tämä on varmaan hienon näköinen, kun tuo järvi on tuossa. Pääsisi suoraan siitä uimaakin. Vähän saunalle vettä. Pääsee vielä illan päälle saunaan. Ensi alkuun. Kohta pääsee saunaankin. Tää vähän valuakin mennäkin. Ei oo vielä. Saa vielä vähän lämpöä. On työleiri perkele. Täällähän meinaa jo olla lämmin. Sauna ollut ja
Sitten vähän löylyä. Katsotaan miten meidän käy. Kyllä täällä tarkenee. Huomenta. Mukava pakkasaamu täällä. Juoda kahvia tässä ja katsoa auringon nousua. Todella hienon näköinen tuo. Valokin vielä ottaa tuonne. Aurinko paistaa. Joo, paluu matkalla ollaan kohti autoa. No niin, reissu on päättynyt ja hetki sitten saavui tähän autolle ja vaihoi jo vähän kauppeet ja lähti kotiin päin ajelee. Siinähän se tuli tosiaan 10 kilometriä matkaan. Niin. Näihin kuviin ja tunnelmiin.